dissidentin pariin. Viime jaksoissa ollaan keskusteltu aika paljon poliittisesta historiasta ja tänäänkin sitä jatketaan. Mutta ensiksi paljon on tullut kyselyitä tuosta meidän ohjelman nimestä ja logosta. Tämä dissidenttihan tarkoittaa toisin ajattelijaa ja tällaiseksi me itseämme ainakin luonnehdimme, vai mitä? Niin, minä taidan olla Suomen tunnetuin toisin ajattelija, jos ajattelee vuosikymmenten toimintaa. Olen ollut usein eri mieltä valtavirran kanssa. Ja mikä on monia harmittanut on se, että jälkikäteen on jouduttu toteamaan, että olin oikeassa. Sitä ei kylläkään myönnetä, mutta monet ovat sen todenneet. Mutta sinä olet nuoreksi ihmiseksi myöskin aikamoinen dissidentti, eli olet perehtynyt asioihin, lukenut historiaa ja tätä kautta sinulle on muodostunut aika lailla toisenlainen maailmankuva kuin mikä sinun sukupolvellasi nykyään yleisesti on. Niin, ja tähän lisättynä sitten semmoinen pieni periksi antamattomuus ja itsepäisyys ei ehkä välttämättä kaikkien mieleen ole, mutta tietenkin politiikassa aina täytyy miettiä sitä, että mitkä on ne omat arvot ja lähtökohdat ja aatteet ja sen mukaan toimia, että se aika paljon määrittää sitä meidän toimintaa. Kyllähän se näin on. No, se meidän logo, niin siinähän on tosiaan tämä X-sukupolvi, ja me ei kumpikaan näitä olla, että siitäkin on tullut paljon kysymyksiä, että mikä tämän idea on, mutta se, että kun mehän ollaan ihan eri sukupolvea, niin tässä on mielenkiintoista kuulla niitä historian ajan juttuja. Itse olen opetellut käveleen, kun sinä olet ollut jo siellä vallan ytimessä, niin ihan mielenkiintoinen kontrastikin. Niin, tämä logohan on peräisin Kari Waldénin maalaamasta taulusta, Ruusuja sukupolvelle X. Minä sain sen puolueelta lahjaksi, kun täytin 50 vuotta. Ja todellakin nämä sukupolvethan menevät niin, että minä kuulun niihin paljon puhuttuihin boomereihin. Sitten minua seuraava sukupolvi oli tämä X. Ja sinä kuulut sukupolveen Y, joka on nyt vallan kahvassa Rovaniemen kaupunginhallituksen puheenjohtaja istuu tässä. Ja hallituksessa on samanikäisiä poliitikkoja. Niin, kyllä se aika hurjalta tuntuu, että minun ikäiset on jo siellä maankin hallituksessa. Mutta jos mietitään nyt tämän jakson aihetta, niin me jatketaan poliittisilla murhan yrityksillä ja näitä ollaankin sivuttu jo aikaisemmissa jaksoissa ja mennään tuonne 80-luvun alkupuolelle. Ja silloinhan tietenkin oli monenlaista tapahtumaa koko 80-luvulla ja sinullakin on erilaisia muistoja tästä aiheesta. Miltä se näin muutaman 10 vuoden takaa näyttää se 80-luku sinun mielestä? No 80-luvun tapahtumista syntyi aikanaan virheellinen, hyvin yksipuolinen käsitys. Ja tämähän johtui siitä, että ensinnäkin sosiaalidemokraateilla oli mahtiasema. Mauno Koivisto ja Kalevi Sorsa olivat vahvoja vallankäyttäjiä. Ja myös tiedotusvälineissä oli outo tilanne. Yleisradiossa, Helsingin Sanomissa ja monissa muissa johtavissa tiedotusvälineissä oli avoimesti sosiaalidemokraattisia toimittajia. Ja tämähän vaikutti siihen, minkälaisia tulkintoja niistä tapahtumista aikanaan syntyi. Ja minä olen nyt viime aikoina pyrkinyt tuomaan esiin totuutta 80-luvun tapahtumista ja toivon, että myös tämä dissidentti-ohjelmasarja osoittaa, kuinka virheellisiä käsityksiä tuon ajan tapahtumista on synnytetty. No, edellisessä jaksossa me keskustelimme ensimmäisestä poliittisen murhan yrityksestä ja silloin vuoden 1983 eduskuntavaalien jälkeen hän sinä palasit sitten ulkoministeriksi. Olen miettinyt, että miksi silloin ei vielä menty sitten sinipunahallitukseen? No siihen oli ehkä kaksi syytä, että tätä ei silloin vielä toteutettu. Toinen oli se, että kokoomus
koki tappion vaaleissa. Ja keskusta taas menestyi aika hyvin, huolimatta siitä, että tällä päiväraha- ja jalasmokkikohulla oli yritetty meitä vahingoittaa. Ja toinen syy oli ehkä se, että Mauno Koivisto vielä arkaili hallituspohjan vaihdosta ulkopoliittisista syistä. Tätä olen jälkikäteen hieman epäillyt, että oliko tällä merkitystä, kun on tullut esille, kuinka kiinteässä yhteistyössä Mauno Koivisto oli KGB:n ja NKP:n kanssa aivan 80-luvun alkupuolelta lähtien. No, miten siellä hallitusyhteistyö lähti sitten liikkeelle teillä? No, sehän lähti aivan hyvin. Siinähän tuli yllätys sen vuoksi, että SMP oli valmis tulemaan hallitukseen. Se oli sosiaalidemokraattien idea. Kun Kekkosen kaudella oli tasapainotettu hallituksen voimasuhteita niin, että meillä oli aina ei-sosialistinen enemmistö hallituksessa, niin sosiaalidemokraatit keksivät, että SMP:n avulla saadaan tämä järjestetyksi. Ja aluksihan kävi niin, että SMP oli sosiaalidemokraattien tukipuolue, mutta hallituskauden puolivälissä SMP tulikin, Pekka Vennamo tulikin keskiryhmien kanssa yhteistyöhön. Ja tämähän osaltaan johti siihen, että sosiaalidemokraatit alkoivat valmistella hallituspohjan vaihdosta. Missä se niin kuin näkyi, että sitä valmistelua tehtiin? No, me saimme 85 kesällä tietää, että on tiivistä yhteydenpitoa sosiaalidemokraattien ja joidenkin kokoomuslaisten kesken. Ja kun tämä tuli tietoon, niin minähän ryhdyin voimakkaasti puolustamaan punamulta yhteistyötä ja esittämään, että jatketaan sitä, mutta otetaan kokoomus lisäksi hallitukseen. Että tulisi kolmen suuren yhteistyö. Tässä oli mielenkiintoinen yksityiskohta se, että vuoden 1985 itsenäisyyspäivänä kirjoitin Mauno Koivistolle kirjeen, jossa vetosin punamultayhteistyön jatkamisen puolesta. Kerroin, että olimme tietoisia tästä suunnitelmasta. Tämä kirje on muuten siteerattuna minun kirjaani, on Totuuden aika 2. Ja tässä kirjeessä, tämän kirjeen merkitys oli sillä tavalla tärkeä, että Mauno Koivisto ei mitenkään reagoinut tähän. Hän oli siihen mennessä aina reagoinut kaikkiin minun viesteihini. Tästä minä vedin sen johtopäätöksen, että myöskin Koivisto on tämän hallituspohjan muutoshankkeen takana. Pakko kysyä, kun meidän aikanahan ei enää näitä kirjekavereita niin hirveästi ole, niin kuinka yleistä se oli? Kävittekö te paljon kirjeenvaihtoa noin niin kuin muuten, että... No, Koiviston kanssa kyllä, Urho Kekkosenkin kanssa loppuvaiheessa, kun halusin aina varmistaa, että olemme ymmärtäneet toisiamme samalla tavalla. Mutta sitten Koiviston kanssa myös hänen kun toimintatapansa oli sillä tavalla erikoinen, että aina joutui vähän arvailemaan, mitä hän oikein ajattelee ja aikoo. Ja minä yritin näillä kirjeilläni sitten kommunikoida, välittää omia ajatuksiani, ja joskus ne johtivat keskusteluihin, hyvin harvoin mihinkään vastaviesteihin. Et se oli tässä mielessä aika yksipuolista, mutta se on historiallisesti tärkeää sen takia, että tulivat kirjatuksi sen ajan ajatukset ja ehdotukset. Niin, nykyään varmasti sähköpostit ajaa tätä roolia sitten, että tietenkin niitä on hankalampi sitten historiankirjoituksessa koittaa löytää, kyllä, että ne on kahdenvälisiä ja harvoin säilyvät, että se on kyllä hienoa, että näitä dokumentteja on. No, silloin on sitten seuraava askel oli, kun kävi ilmi, että Koivistokin on tässä takana. Sosiaalidemokraatit eivät antautuneet meidän kanssamme mihinkään luottamuksellisiin keskusteluihin. Niin me sitten vuoden 1986 keväällä käynnistimme vastatoimet ja silloin julkisesti ryhdyimme ajamaan kolmen suuren hallitusta. Silloin lanseerattiin termi uusi kansanrintama ja silloin ilmiselvää oli, että meidän ajatuksemme oli, että joko tulee kolmen suuren yhteistyö tai jos se ei toteudu, ja jos vaalitulos sen sallii,
niin sitten tulee keskiryhmien ja kokoomuksen hallitus. Eli tämä oli julkista toimintaa vuoden 1986 keväästä saakka. Kun vuotta myöhemmin ruvettiin puhumaan kassakaappisopimuksesta, niin se oli siinä mielessä hyvin, hyvin outoa, että oli meneillään julkinen toiminta, joka oli esillä puolueelimissä, puoluevaltuustossa, puoluekokouksessa ja muualla. Mitä kaikkea puolueita tähän uuteen kansarintamaan siis olisi kuulunut? Keskiryhmät, kokoomus ja sosiaalidemokraatit. Mutta tätä hankettahan sitten vuoden 1986 lopulla lähdettiin niin kuin konkretisoimaan niin, että Ilkka Suominen, kokoomuksen puheenjohtaja, Christopher Taxell, RKP:n puheenjohtaja ja minä keskustan puheenjohtajana sovimme, että tälle tielle lähdetään. Se, että tehtiin tämä niin sanottu kassakaappisopimus, niin johtui siitä, että talouselämän edustajat, jotka olivat taustalla tukeneet tätä hanketta, alkoivat epäillä, että kokoomus on lipeämässä, eli he olivat tietoisia myös näistä kokoomuslaisten, holkerilaisten ja sosiaalidemokraattien tapaamisista ja yhteydenpidosta, ja tätä kautta sitten pelättiin, että tämä hyvä hanke raukeaa. Mutta kyllä, palataan tähän pienen tauon jälkeen. Kyllä, jatketaan tästä. Tervetuloa takaisin dissidentin pariin. Tuossa ennen taukoa käytiin jo vähän kassakauppisopimusasioita lävitse. Eduskuntavaaleissa 1987 demarit eivät sitten pärjänneet odotetulla tavalla ja siellä keskiryhmät koki voiton, eikös näin? Kyllä, ja kokoomus vielä suuremman voiton. Eli se oli unelmatulos ajatellen sitä yhteistyötä, josta me olimme Ilkka Suomisen ja Christopher Taxellin kanssa sopineet. Jos parlamentarismin pelisääntöjä olisi noudatettu, jos olisi kunnioitettu kokoomuksen omia poliittisia päätöksiä, niin silloin olisi syntynyt keskustajohtoinen keskiryhmien ja kokoomuksen hallitus, koska sosiaalidemokraatit olivat jättäytymässä ulkopuolelle. Mutta sittenhän alkoi kaikkien aikojen poliittinen peli, jonka lopputuloksena oli, että muodostettiinkin Harri Holkerin johdolla sinipunahallitus, ja tällä tavalla sitten sosiaalidemokraatit säilyttivät valta-asemansa hallituspolitiikassa. Tällaista poliittinen peli joskus on. Niin, ja keskustalle ei tainnut kovin hyvin käydä siinä sitten. No mehän jouduimme oppositioon, jonka kautta me sitten kyllä nousimme jälleen suurimmaksi puolueeksi. Mutta siinä tilanteessahan se oli tietysti meille paha tappio. Ja paha tappio ennen muuta sen takia, että se poliittinen linja, jota me olimme vaalitaistelussa edustaneet ja ajaneet, niin se hävisi. Ja tämähän johti muun muassa siihen, että talouspolitiikassa omaksuttiin Kalevi Sorsan ja Harri Holkerin jo ennakolta julistama vahvan markan politiikka, jota Mauno Koivisto taustalta tuki. Että kyllä se harmitti. Niin, tunnetusti ilmeisesti harmitti. Kyllä se harmitti. Joo. No tämmöinen hallitus sitten tehtiin, ja Mauno Koivisto, kun hän oli nimittänyt uuden hallituksen, sitten aika lailla joutui selittelemään toimintaansa. Tästä meillä on pieni klippi, joka voitaisiin nyt katsoa. Katsotaan. Vahdinvaihtopäivänä hallitusten nimittäjä, tasavallan presidentti, tyytyy yleensä vain tavanomaisiin sanakäänteisiin. Kiittelee vanhaa hallitusta ja toivottaa uudelle onnea ja menestystä. Presidentti Koivisto katsoi tarpeelliseksi selvittää uuden hallituksen rakentamiseen liittyviä näkemyksiään perusteellisesti. Samalla hän, sanoisinko kekkosmaiseen tyyliin, antoi sanan ruoskan sivaltaa. Kun suoritettujen eduskuntavaalien jälkeen vaalitulokset tulivat tietoon, pidin puhtaan porvarihallituksen syntymistä todennäköisimpänä vaihtoehtona. Sellaisen syntymisen tielle en pannut mitään esteitä. Edellytin vain, että ensin tehdään vakava yritys sitä laajemman ja tasapainoisemman vaihtoehdon tutkimiseksi. Vakava yritys tehtiinkin, tosi vakava. Koiviston puheen jälkeen pidetyssä hallituksen tiedotustilaisuudessa kokoomuksen puheenjohtajalta, ministeri Ilkka Suomiselta, tivattiin, miltä Koiviston puhe oikein maistui.
Se oli hänen tilityksensä siitä, mitä hän on tehnyt, ja siihen tietysti jo presidentillekin oli. No niin. Tällä tavalla Koivisto tätä omaa toimintaansa kommentoi. Hän oli aika hermostunut siinä tiedotustilaisuudessa, ja tietysti tämä johtui siitä, että hänen oli hyvin vaikea perustella sitä toimintaa, kun hän halusi esiintyä parlamentarismin esitaistelijana, ja hän oli sitten hallitusratkaisun yhteydessä toiminut parlamentarismin periaatteiden vastaisesti. Tämä hallitusratkaisun valmisteluhan alkoi hyvissä ajoin ennen vaaleja. Yksi askel siinä oli se, että Harri Holkeri valitutti itsensä kokoomuksen presidenttiehdokkaaksi edellisenä kesänä vastoin puoluejohdon tahtoa. Ja sitten hallitusneuvottelujen aikana Holkeri käytti tätä korttia omaa puoluettaan vastaan uhkaamalla, että hän luopuu presidenttiehdokkuudesta, ellei hänen toimintaansa tässä hallitusasiassa hyväksytä. Koivistohan oli jo omien muistelmiensa mukaan Holkeria varoittanut hyvissä ajoin ennen vaaleja siitä, että pääministeriys saattaa olla tulossa. Sorsa ja Holkeri puhuivat ennen hallitusratkaisua vahvan markan politiikasta ja sen merkeissä tämä hallitus tehtiin. Se prosessihan hoidettiin niin, että kun parlamentarismin periaatteiden mukaan Ilkka Suomisen olisi eduskunnan puhemiehenä pitänyt aloittaa hallitustunnustelut, niin siihen otettiin sivusta Esko Rekola, joka oli Koiviston läheinen ystävä. Ja Rekolan kierroksen avulla annettiin sosiaalidemokraateille mahdollisuus torjua kolmen suuren yhteistyö. Ja sen jälkeen sitten Holkerille annettiin tunnustelutehtävä, joka käytännössä johti siihen, että sinipunahallitukseen mentiin. Ja siinähän sitten poljettiin lokaan paitsi parlamentarismi, niin myöskin kokoomuksen puoluepäätökset. Kokoomuksellahan oli hyvin selkeä kanta siihen, että hallituspohja pitäisi olla sellainen, että se olisi keskiryhmien ja kokoomuksen varaan rakentuva. Ilkka Suominen urhollisesti taisteli tämän näkemyksen puolesta, mutta niinpä kävi, että siellä puolueen päätöksenteossa tämä väkivalta hyväksyttiin. Aikamoinen draaman kaari ollut kyllä siinä, että siellä on puolueiden sisälläkin kahdenlaista peliä ollut. Että jos ajattelee, että Ilkka Suominen on ollut tässä kassakaappisopimuksessa matkassa ja sitten kuitenkin Harri Holkeri taas on sosiaalidemokraattien ja Koiviston kanssa aika paljon sitä myyräntyötä tehnyt, jos näin voi sanoa, että kyllä se vetelee vertoja nykyajalle. Niin, siinähän kassakaappisopimustermi tässä yhteydessä on tullut outoon käyttöön, koska sillä perusteltiin tämä hallitusratkaisu, mutta sehän tuli tietoon vasta hallitusratkaisun jälkeen, jolloin minä julkistin nämä sopimukset, jotka me olimme Taxellin ja Suomisen kanssa tehneet. Moitittiin, että me olimme salaisia sopimuksia tehneet. No aivan yhtä lailla Holkeri ja Sorsa ja Koivisto olivat ennakkoon sopineet tämän hallitusratkaisun. Siihen tuli vain mutka matkaan, kun sosiaalidemokraatit hävisivät eduskuntavaalit. Ja sen takia tuli monimutkainen veivaus, jolla sitten saatiin tämä ratkaisu aikaan. Ja tässähän kävi vähän niin kuin monessa muussakin asiassa 80-luvulla, että uhrista tehtiin syyllinen. Että silloinhan kohdistui hyvin voimakas kampanjointi keskustaa vastaan ja minun henkilöäni vastaan. Se oli hyvin ikävä vaihe. Muuten tämä nykyinen hallituspolitiikka ja hallitusten muodostaminen, sehän on aivan muuta kuin mitä ajateltiin, kun sanottiin, että valtiosääntöuudistuksella parlamentarismia vahvistetaan. Nythän on käynyt niin, että puoluevalta on kasvanut. Eli nyt on hyväksytty yleisesti se ajatus, että suurimman puolueen puheenjohtajalla on oikeus muodostaa hallitus, mikä tahansa hallitus, jonka hän pystyy runnaamaan kokoon. Tästähän on murheellinen osoitus tuo
Jyrki Kataisen johtaman hallituksen muodostaminen. Siinä käytiin monia pitkiä neuvotteluja. Välillä neuvottelut katkaistiin ja sitten muodostettiin se hallitus, jossa kaikki muut olivat mukana, paitsi keskusta. Ja tämä hallitusratkaisuhan ei ollut suinkaan niin kuin välttämättä paras mahdollinen siinä tilanteessa. Hyvät perusteet olisi ollut sille, että sosiaalidemokraateista olisi tullut pääministeri ja heidän johdollaan olisi muodostettu hallitus, jolloin sitten myöskin perussuomalaiset olisivat ilmeisesti olleet mukana hallituksessa. Niin. Että nyt meitä oli sitten kaksi puoluetta, perussuomalaiset ja keskusta, jotka jätettiin oppositioon. Mutta ylipäänsä näissä hallitusratkaisuissa niin tietenkin varmaan se äänestäjän kuluttajasuojakin siinä mielessä, että tietyt puolueet voittaa, että pääsisivät sitten valtaan. Jotenkin itse ajattelisin niin, että mieluummin voittajien hallitus kuin häviäjien hallitus. Että näinhän se pitäisi olla. Myöskin viimeinen hallitusratkaisu oli hyvin erikoinen. Siinähän kävi niin, että keskusta, joka oli kokenut murskatappion, lähti mukaan hallitukseen. Tämä ei tietenkään vastannut vaalien tulosta. Ja tämän nykyisen hallituksen kokoonpano on parlamentarismin periaatteiden kannalta katsoen hyvin ongelmallinen. Saa nähdä sitten, mitä tulevaisuudessa seuraa. Aivan niin kuin sanoit, niin ongelma on se, että ennen vaaleja ei tiedetä, millaiseen hallitukseen ollaan menossa, ja puolueet saattavat pyörtää omia kantojaan sitten hallitusneuvottelujen yhteydessä hyvinkin vahvasti. Mutta jos miettii kuitenkin 80-lukua, niin silloinhan presidentti on ollut huomattavasti enemmän matkassa kuitenkin näissä kaikissa valinnoissa, niin kuin tässä Holkerin tapauksessa ja Koiviston tapauksessa, niin eihän nykyään kuitenkaan sitten presidentti. Toki valtaoikeudetkin on muuttunut aika merkittävästi. Niin, presidentin asema on tässä suhteessa heikko, mutta kyllä presidenttikin voi vaikuttaa hallituspolitiikkaan. Onhan meillä siitä näyttöä myöskin Sauli Niinistön kaudelta, kun tuli hallituskriisi, niin hyvinkin olennaisella tavalla sitten Sauli Niinistö vaikutti siihen, että Sipilän hallitus jatkoi ja perussuomalaiset hajosivat. Eli kyllä presidentti voi vaikuttaa hallitusratkaisuihin. Kaikesta tästä olisi kyllä hyvä keskustella ja yhdessä pohtia, että miten tätä nykyistä perustuslakia tulevaisuudessa olisi sovellettava, että se vastaisi kansanvallan ja parlamentarismin periaatteita. Kyllä, mutta me jatketaan jälleen ensi viikolla keskusteluita ja sitten 80-lukua edelleenkin käydään läpi ja ehkä vähän tätäkin päivää. Kyllä, mennään presidentinvaaleihin. Kyllä.